Lämmin kiitos ja upeata, että olette päässeet linjoille. Meillä on huikea määrä osallistujia yhteensä, joten osasit varmasti jälkikäteen vielä tutustua aiheeseen, mutta tästä jo osallistujamäärästä ja tästä kiinnostuksen määrästä voidaan todeta, että aihe varmasti meitä kaikkia jollain tavalla koskettaa ja tänään Annikan kanssa päästään vähän pintaa syvemmälle ja toivottavasti vähän uudesta kulmasta avaamaan tätä motivaatiorekrytoinnissa kontekstia. Joten tervetuloa munkin puolesta kaikille ja hyvää huomenta, jos nyt olet hiljattain tullut linjoille. Tosiaan, mä voisin tässä kanssa esitellä itteni Annika Vallo Master Suomelta ja olen tosi innoissani tästä aiheesta. Että just tuossa meidän lainausmerkeissä lämpiössä puhuttiinkin siitä, että tässä on aika raflaava aihe, mikä paljastui siitä, että herätti keskustelua linkkarissa jo ennen tätä webinaaria. Ja nyt me innolla odotetaan, että me päästään keskustelemaan tästä kokonaisuudesta sillä tavalla, että me päästään tosiaan kertomaan, että millä kaikilla tavoin sitä voidaan tehdä, sitä tiedonkeruuta rekrytoinnissa sillä tavalla, että me oikeasti saadaan mahdollisimman relevanttia tietoa ja niin, että sieltä löytyy ne kaikki palaset, että me pystytään pitämään yllä sitä työntekijän motivaatiota siellä työn arjessa. Kyllä, tosi hyvä. Ja tuohon vielä voin itsekin taustattaa vähän omaa kokemuspohjaa ja siitä näkökulmaa, mistä tänään tuun puhumaan Annikan kanssa. Viime vuosina olen ollut juridisissa rekrytoinneissa kymmenissä, ellei jopa jo sadoissa mukana. Mä olen itse 7 vuotta tässä bisneksessä ollut ja sinne on mahtunut todella monta rekrytointia eri toimialoilta ja siitä huolimatta siitä motivaatiosta puhutaan, minkä tavallaan niin kuin kokemuspohjan profiilia etsitään, eli tämähän on asia, joka koskettaa kaikkia rekrytointeja, mutta totta kai myös mitä tahansa niin kuin vaihtotilanteita siellä työympäristössä, organisaatiossa, eli henkilö vaikka lähtee sitten tekemään uutta tehtävää tai ottaa uutta roolia vastaan, mutta tänään me ollaan enemmän tässä rekrytointimodessa Annikan kanssa ja tästä näkökulmasta puhutaan, mutta on hyvä ehkä niin kuin taustatus tähän, eli rekrytointikontekstissa ja paljolti siinä, kun me ollaan ennen kaikkea uusien ihmisten kanssa tekemisissä ja ei välttämättä tiedetä, että kuka näistä olisi nyt se paras näistä hakijoista. Ja tämä on tilanne, missä itse istun viikoittain ja asiakkaille näitä juristien suorahakuja tehdään, joten tämä on itselle sen takia tärkeä teema ja koskettaa omaa arkea, mutta samalla uskon, että pystyn tosi paljon antaa näkökulmaa, kun näitä on tullut monta ja paljon jo tehtyä. Joo, ja jokainen varmasti pystyy allekirjoittamaan, että ihmiselämässä tapahtuu ihan hirveästi asioita työn ulkopuolella. Ja me halutaankin korostaa sitä, että itse kun tosiaan työskentelen Master Suomella ja me tuotetaan online-testejä just rekrytointiin ja henkilöstön kehittämiseen, niin me aina parhaimmillaankin tehdään valistunutta arvausta siitä, että kuka henkilö siellä pärjää. Ja on mahdollista, että siellä jää sopiviakin henkilöitä valitsematta, sellaisia, jotka olisivat voineet pärjätä tehtävässä. Eli sen takia me halutaan tuoda tietoa siitä, että mitä siellä kannattaisi selvittää siellä rekrytointiprosessissa, että mahdollisimman onnistunut rekry ja sopiva henkilö saisi sen paikan. Mahtavaa. Hei, lähdetäänpä liikkeelle tästä eteenpäin, eli aletaan vähän pölyttää näitä meidän ajatuksia tästä aiheesta. Meillä on tarkoitus tosiaan tässä webinaarissa meidän tavoitteena, vaatimattomat tavoitteet tälle seuraavalle 35 minuutille, mitä on jäljellä, niin on just se, että miten sitä tehtäväkohtaista soveltuvuutta oikeasti varmistetaan. Annetaan siihen ihan käytännön vinkkejä. Sitten me vähän pölytetään näitä ajatuksia liittyen ehkä tähän motivaation arviointiin rekrytointikontekstissa ja muutenkin ehkä siihen, että mikä se on se tärkeä, tai mitä se on se, kun me mietitään sitä henkilön motivaatiota siinä työhaastattelutilanteessa, niin olisiko se itse asiassa tärkeämpi kiinnittää huomiota siihen, että millainen tekeminen sitten siellä itse asiassa siellä työn arjessa on se, mikä motivoi, ja millaista tekemistä siellä täytyisi olla, että se on sille yksilölle sopivaa, koska siinä me pystytään pureutumaan aika huolellakin. Ja sitten vähän nostetaan
sitä tutkittua tietoa rekrytoinnin tietolähteistä esiin, koska tämä motivaation arviointi, niin se on kyllä semmoinen osa psykologiaa, että siis siitä ei ole olemassa yksimielisyyttä, että miten motivaatiota ylipäätänsä mitataan. Ja vähän puhutaan sitten siitä, että millaisia menetelmiä me voidaan käyttää, että me tunnistetaan niitä henkilön vahvuuksia, jotka nyt sitten esimerkiksi positiivisen psykologian työelämätutkimusten näkökulmasta itse asiassa liittyy siihen, että miten siellä työn arjessa se työn imu kasvaa ja miten henkilöt viihtyy ja miten he onnistuu, niin sellaiset asiat on niin kuin asioita, mitä me voidaan selvittää, että mikä on se henkilön vahvuus ja sitten, että hänen olisi hyvä sitä siellä työssä hyödyntää. Onko sulla, Kata, lisättävää tähän? No ei, toi oli ihan mahtava, hyvä tyhjentävä, että nämä kaikki me luvataan ja toivottavasti me onnistutaan näitä 3 lupausta täyttämään ja ainakin toi keskimmäinen on semmoinen, mitä mä haluaisin erityisesti korostaa ja ehkä siihen liittyen justiin vielä muistuttaa siitä, että nämä on niin kuin näkökulmia, eli me emme ole kertomassa, että mikä on oikein, mikä on väärin, ja niin kuin tuossa Annika hyvin alusti, niin tämä on asia, mistä meillä herää jo siitä, mitä me ollaan tähän asti kuultu, niin paljon ajatuksia, ja saattaa olla eriäviä mielipiteitä, ja sitten taas toisaalta me toivottavasti onnistutaan täällä tänään kertoa jotain, miten voisi lähteä ajattelemaan uudella tavalla tätä asiaa. Eli ei ole myöskään yhtä tapaa tehdä, ei ole yhtä tapaa rekrytoida, eikä ole yhtä ja samanlaista organisaatioa, mutta tietynlaiset ehkä niin kuin asiat toistuu, mitä me voidaan tunnistaa sieltä. Ja jotta te voitte onnistua teidän rekrytoinneissa, niin sehän on se meidän pyhä tavoite, että löydettäisiin aina se paras tyyppi, joka sitten tarjoaa sekä itse että sitten organisaatio tarjoaa sitä samaa, niin kuin, tai pystyisi täyttämään niitä toiveita, niin ehkä tämä on semmoinen, mistä mä toivon, että me onnistutaan tänään avaan vähän uusia ajatuksia ja uusia väyliä ja näkökulmia tähän. Yes. No sitten. Rekrytointi. Joo, ilman motivaatioarviointia. Me haluttiin vähän Annikan kanssa lähteä virittämään teidän ajatuksia varmasti olette jo pyöritellyt jotain tänne tullessannekin, että mitähän siellä nyt sitten tästä motivaatiosta tullaan höpöttelemään. Mutta mä uskon, että tosi moni arvioi motivaatioa ja miettii, että se on niinku yksi tärkeimpiä arviointikriteerejä. Sitten se, että miten sitä arvioidaan, niin saattaa pohjautua mututuntumaan, kuulemaan, tunteeseen, fiilikseen. Ajattelee kuitenkin, että se motivaatio on yksi keskeinen tekijä, ja näinhän se onkin. Ei me olla ampumassa tänään alas sitä, että motivaatiolla ei ole merkitystä. Mutta me lähdettiin pohdiskelemaan, että mitä jos rekrytoitaisiin ilman, että me arvioitaisiin millään tavalla motivaatioa, että miltä se näyttäisi. Ja nyt aivot viritetään heti tähän alkuun tilaa, jossa kuvitellaan, että sinä et saisi kysyä hakijalta mitään hänen motivaatiostaan. Miten arvioisit, sopiiko hän tehtävään? Ja nyt ollaan siellä jo rekrytoinnin siinä vaiheessa, kun ehkä tavataan henkilöä tai arvioidaan sitten tietysti jo niin kuin hakukirjettä tai muuta, mutta jonkunlainen tunnetila ja jonkunlainen tieto siitä henkilöstä on olemassa. Joo. Tähän voi tuntua aika vaikealta, koska siellähän, kun kaikki te, jotka olette vaikka lukenut näitä työhakemuksia tai motivaatiokirjeitä, niin nehän alkaa siitä, tai että siellähän kerrotaan tosi monisanaisesti se, että miksi ollaan valittu hakemaan juuri siihen yritykseen, mitkä ne asiat siinä tehtävässä sopisi itselle ja näin. Eli tavallaan siinä niin sanotusti on lähtenyt se semmoinen hakijalle täysin luonnollinen niin kuin toiminta, jonka motivaattorina on se, että hän pääsee siihen seuraavaan vaiheeseen ja haastatteluun. Eli tavallaan siinä, niin kuin, mikä on se tavallaan motivaatio saada se työtehtävä ja mikä on sitten se motivaatio tehdä sitä työtä. Niin me itse asiassa mä heitän tässä semmoisen ajatuksen, että jos me ei kysyttäisi henkilöltä mitään siitä motivaatiosta, niin me pystyttäisiin kuitenkin, kun me tunnistetaan se tehtävän ominaispiirteet tarpeeksi hyvin ja mitä se tehtävä vaatii, niin me pystyttäisiin kyllä sit selvittämään sitä henkilön vahvuutta suhteessa siihen tehtävään ja sit sitä kautta sitä, että jos hän pystyy siellä hyödyntämään niitä vahvuuksia, niin
niin sitten se on todennäköisemmin motivoivaa se työ kuin sitten, että ei tehtäisi tätä ollenkaan. Ja me voitaisiin oikeastaan sitten lähteä puhumaan tästä raflaavasti nimetystä motivaatioharhasta, eli nyt liittyy just tähän työn saamiseen versus työn tekemiseen. Eli se, mikä me nähdään siellä motivaatio, tai miten me arvioidaan sitä motivaatiota siellä työssä, niin se ei välttämättä niin kuin liity siihen niin sanotusti siihen, tai se heijasta sitä siihen todelliseen työsuoritukseen, koska siinä niin kuin, monesti siellä korostetaan sellaisia ehkä, niin kuin, ehkä niin tavallaan semmoisen arjen tekemiseen olennaisesti liittyviä asioita. Esimerkiksi mä annan konkreettisen esimerkin, että jos henkilö tykkää tehdä asioita huolellisesti ja kunnolla, ja sille, että hän ehtii aina vaikka tarkistaa asiat ennen kuin ne menee, vaikka dokumentit ennen kuin ne menee eteenpäin. Jos se työn tekotahti on liian kiivas ja hän ei käytännössä ehdi tekemään sitä, eli hän ei pysty tavallaan hyödyntämään sitä omaa vahvuutta olosuhteiden pakosta, niin se saattaa heikentää sitä motivaatiota tosi merkittävästi. Eli tässä tapauksessa niin kuin, tämäkin on sellainen asia, mitä henkilö ei välttämättä niin kuin, osaa kertoa, että minun on sitten tosi tärkeää tehdä asiat huolellisesti tai muuten minun motivaationi työssä heikkenee. Eikä välttämättä olisi sosiaalisesti suotavaakaan ehkä sanoa tällä tavalla. Niin tämä on ehkä semmoinen asia, joka voi merkittävästi vaikuttaa siellä työssä viihtymiseen ja siellä motivaation siellä itse työssä. Mutta tämä ei tule helposti ilmi siinä haastattelussa, koska sit siellä puhutaan ehkä toisista asioista. Voidaan puhua siitä yrityksen tavallaan arvoista tai siitä, että kuvitellaan, että se yritys olisi vaikka edistäisi kiertotaloutta. Minulle nämä ympäristöarvot on tosi tärkeitä, haluan tehdä työtä tällaisten asioiden parissa, mutta sitten käytännössä siellä työn arjessa se ei välttämättä riitä niin hirveän pitkälle se, että se yrityksen missio on joku asia X, jos sitten se arjen tekeminen maistuu puulta. Mitä ajatuksia sulla on tähän? Just näin, tosi hyvä pohjustus tälle ja just hirveän tärkeä, kun me puhutaan motivaatiosanana jo, niin kuin tuossa ollaan nyt monesti todettu, niin meillä herää siitä niin kuin erilaisia fiiliksiä ihan pelkästään siitä sanasta, mutta mitä mä oon itse havainnut tuolla niin tilanteissa, kun asiakkaalle toimeksiantoja tehdään, niin on eri asia nimenomaan haluta se työ ja muodostaa se joku mielikuva siitä työpaikasta. Ja esimerkiksi noin, mitä Annika hyvin konkretisoi tätä, että esimerkiksi on motivoitunut tekemään sellaisten teemojen tai asioiden parissa ja on motivoitunut vaihtamaan työpaikkaa, jotta saisi jotain uutta elämäänsä ja usein työ sitä parhaimmillaan tarjoaa. Mutta sitten tavallaan vastinparina siellä se, että mä ajattelen, että on motivoitunut saamaan ehkä uuden työn, mutta onko juuri se työ se, missä se henkilö aidosti se niin kuin motivaation lähteet pääsee parhaiten näkyviin ja konkretisoitumaan, niin siinä me ollaan itse asiassa aika erilaisen asian äärellä. Eli meitähän voi draivata erilaiset asiat. Meitä voi draivata vaikka työpaikan vaihtoon sellaiset asiat, että meidän motivaatio ei enää ole siellä nykytyössä, tai siellä on tapahtunut jotain sellaisia, mikä on niin kuin syö meidän motivaatio, ja me ollaan menetetty sitä työn imua, minkä Annika tuohon hyvin nostit. Mutta sitten on tosi eri asia, että hakeutuessaan uuteen tehtävään, niin mitä arvioidaan siinä kohtaa, kun henkilöä sinne mahdollisesti rekrytoidaan, valitaan, että onko se fiilispohja, mitä mä huomaan, että tosi paljon tänä päivänä rekrytointia tehdään, ja se ei välttämättä ole huono, mutta se ei pelkästään ole se, millä kannattaa ehkä lähteä rekrytoimaan. Ja itse olen huomannut myös, että kun käydään niin kuin motivaatioon liittyviä keskusteluja, niin niissä toistuu aika samat asiat, ja se on halu kehittyä, ja juristi usein on nimenomaan, että haluaa saada toki niin kuin merkityksellisyyttä työhön, mutta se tulee usein sen kautta, että saa laajempia työtehtäviä tai pääsee kehittämään omia substanssialueita, omaa osaamistaan. Ja sitten siellä voi olla myös ihan vaikka palkka motivoimassa sitä, että haluaa jonkun uuden työtehtävän, uuden työpaikan. Niin tässä on niin kuin tosi hyvä pysähtyä sen äärelle, että mitkä ne on ne motivaatiotekijät siihen rekrytointiin, siihen, että henkilö on hakenut uutta tehtävää. Ja sitten se, että kun kuitenkin siinä tehtävässä on tavoitteena ja tarkoitus
että se henkilö menestyy ja se on se niin kuin paras valinta niistä hakijoista, niin tämä on tosi tärkeää havainnoida, että se, että haluan työn ja menestyn siinä pitkällä aikavälillä, että ne on niin kuin kaksi tosi eri asiaa. Joo, ja sitten tämä itsensä kehittäminen on mun mielestä tosi mielenkiintoinen, koska nyt kun me luvattiin tässä vähän niitä teoriajuttujakin, niin siis tämähän on klassikoiden klassikko, eli Maslown tarvehierarkiasta, kuule sieltä löytyy semmoinen, eli erittäin tavallaan niin sanotusti, no tiedättekö ihmiset lähette työpaikoista, olette varmaan joskus sanonut, että joo, siirryn tuohon työpaikkaan, koska siellä voin kehittyä, kehittää itseäni, edetä näissä asioissa. Se on hyvin semmoinen sosiaalisesti suotava tapa niin kuin lähteä johonkin muuhun hommaan. Ja sitten samaten myös, kun haetaan uutta työpaikkaa, haluan kehittyä, haluan niin kehittää omaa osaamista. Ja sitten toimii työn imu, niin siis sehän on myöskin, siinäkin on taustateoria, nyt mä vaan toivon, että mä osaan tämän nimen lausua oikein, mutta Csikszentmihalyi, niin tosiaan tunnisti tai niin kuin ehdotti aikoinaan sitä, että silloin kun tehdään koko ajan työtä, saadaan palautetta, onnistutaan, niin se itse asiassa muodostaa sitä työn imua. Ja jos sä teet semmoisia asioita, jotka niin kuin tavallaan ylätasolla on kiinnostavia. Tavallaan, että siellä on se, että okei, työn merkityksellisyys voi olla kohdillaan, että sä koet, että tämä työn on merkityksellistä. Mutta sitten jos se arki on siellä, että sä joudut pinnistelemään, sä joudut tekemään koko ajan liikaa olemaan siellä epämukavuusalueella, koska siellä oikeasti kannattaisi vaan käydä ja sitten palata mukavuusalueelle, että kukaan ei kukoista siellä että jatkuvasti epämukavuusalueella. Niin siellä ne pienet asiat siellä työn arjessa kannattaisi olla sille henkilölle sopivia. Ja henkilö, joka tulee työhaastatteluun, niin hänen on todella vaikea, itse asiassa mahdotonta tietää tarkasti, mitä se työn arki on, että hän osaisi edes kertoa tämmöisiä asioita itse, jolloin se antaa sitten aika ison myös vastuun, mutta sitten niin kuin tämmöisen vaativan tehtävän sille rekrytoijalle, että nyt meidän pitää selvittää, että mikä tämän henkilön toimintatapa, ja nyt me päästään siihen pikkuhiljaa menossa myös siihen persoonallisuuteen, eli mikä siellä on se henkilön luontainen toimintatapa, ne vahvuudet, joita pitäisi päästä käyttämään jokaisessa työtehtävässä, tai jos ei nyt ihan jokaisessa, mutta ainakin joka päivä, niin silloin oltaisiin semmoisessa niin kuin tavallaan lähtötilanteessa, että me niin kuin voitaisiin varmistaa sitä, että siellä itse asiassa tulee onnistumisten kautta sitä työnimua rakennettua ihan huomaamatta siellä arjessa. Että ei poistaa vähän esihenkilöitäkin sitä tavallaan painetta jatkuvasti motivoida niitä työntekijöitä. No, me ollaan heitetty tässä tämmöisiä juttuja. Nyt mä pyytäisin Kirsiä sieltä aktivoimaan tosiaan sen kyselyn. Me haluttaisiin kysyä teiltä nyt yksi tämmöinen polli, että mitä ajatuksia tähän asti herää? No niin, katsotaanpas. Vielä puolet olisi, nyt jos vielä haluaa vastata, niin pyydän vastaamaan, niin päätän tämän pollin, niin saadaan tästä tulokset. No niin. Katsotaanpas tulokset. Näkyykö siellä tulokset muuten? Hyvä. Joo. Eli tosiaan, jes, hyvä. Kaikkia oli. Siellä oli eräs, joka totesi, tuntui ihan huuhalta, ei haittaa. Minä olen kokenut ihan samoin. Täytyy vähän pureksia, aivan varmasti. Edetään vielä tästä. Ja tosi kiva, että siellä on valtaosa kokenut, että tässä on tullut jotain semmoista herättelyä tähän ajatukseen, että ei ole ihan näin yksioikoista tämä motivaation arviointi. Ja koska siis motivaatio, kuten Kata tuossa aikaisemmin totesi, niin se on semmoinen, että niin kuin, mitään ei tapahdu ilman motivaatiota. Siis, silleen, niin kuin, siis se on niin kuin semmoinen asia, että ihmiset tarvitaan sitä toimijakseen. Meidän pitää olla joku syy, minkä takia me tehdään. Oli se sitten syy ruokkia lapset, että se saa meidät rahautumaan lainausmerkeissä töihin, vai onko se sitten se, että vau, pääsen tekemään aivan mahtavia juttuja ja kehittämään itseään ja asioita X, Y, Z. Me tarvitaan sitä
Mutta tässä on just se pointti, että miten me arvioidaan sitä siinä rekrytointivaiheessa ja kannattaako meidän tiettyihin asioihin kiinnittää niin paljon huomiota kuin mitä me nykyisin tehdään monesti. Toi on mun No mielestä niin. ihan loistava toi viimeinen, minkä sanoit, että kannattaako meidän kiinnittää tiettyihin asioihin huomioon, että mitkä on niinku riittäviä asioita tässä kohtaa, ja ehkä nyt me päästään sitten hyvin tämän äärelle, eli Joo, just se, että mihin kannattaa, koska mä oon myös havainnut sen, ja saattaa tulla semmoinen, koska aina pitäisi tietysti se paras mahdollinen vastaus tietää sit siinä kohtaa, että kuka me valitaan ja päästä siihen jotenkin valistuneeseen lopputulokseen, että kuka on nyt sit se sopivin henkilö näistä kärkihakijoista, joita sitten tyypillisesti saattaa vielä olla muutamakin siellä loppusuoralla, ja ennen kuin ollaan edes siellä, että onnistutaan tunnistamaan myös, että kukaan sellainen, joka ei ole ehkä niin ilmeinen, ei jää huomioimatta, tai ei olla huomioimatta tämmöisiäkin profiileja ja henkilöitä. Eli siinä on taas tosi tärkeää myös itsekin herätellä itseensä ja pitää ehkä selkeänä ja kirkkaana se, että mitä haettiin, mihin haetaan, millaiseen tiimiin, ja sitten päästään itse asiassa näihin 3 teemaan, mikä on se yrityksen vastuu. Haluatko sä, Annika, johdatella näihin? joo. No ihan se esihenkilön johtamisprofiilista tai se, että ylipäätänsä se johtamistapa, että millainen se siellä organisaatiossa on, niin se linkittyy tosi olennaisesti siihen, että millaiset henkilöt siellä pärjää. Et vaikka me kuinka ajatellaan ja halutaan, että me johdettaisiin niin kuin yksilöitä yksilöinä, mutta kyllä se vaan se johtamiskulttuuri siellä on tietynlainen, ja sitä ei ihan helposti tai nopeasti muuteta. Yrityskulttuuri on ihan samanlainen, että sitä ei tuosta noin vain sitä isoa valtamerialusta käännetä, että se menee eteenpäin ja toivottavasti ei osu jäävuoreen. Niin kun, tässä niin kun, mä annan käytännön, koska mun se osaaminen on siitä niin kun, just henkilöiden osaamisen arvioinnista tai siitä soveltuvuuden arvioinnista siihen tehtävään, niin mä annan käytännön esimerkin ihan, että niin kun jos henkilö on luonteeltaan varovainen, varmisteleva, hänen tavallaan niin kuin kykynsä päätyä parhaisiin itsenäisiin ratkaisuihin pohjautuu valtaosin siihen totuttuun, jo opittuun asiaan, eli tavallaan siihen, että hänellä on kokemusta jostain asiasta. Ja sitten hän menee semmoiseen organisaatioon, jossa häneltä odotetaan itseohjautuvuutta. Eli sitä, että tehdään itsenäisiä päätöksiä, mahdollisesti esimerkiksi aikapaineessa. Niin tämä voi olla aika kestämätön tapa tavallaan tämä johtamiskulttuuri voi olla niin kuin pitkällä tähtäimellä hänelle niin kuin vääränlainen. Ja me pystytään pääsemään siis kyllä, tai me pystytään näitä molempia asioita, mitä mä nyt sanoin, että se, että onko henkilö varmisteleva, onko hän turvallisuushakuisempi kuin sitten versus riskinottaja, joka riskinottaminen toimii paremmin semmoisissa yrityksissä, joissa sulla oikeasti pitää itsenäisesti päättää asioita, etkä voi koko ajan kysyä kaverilta tai esihenkilöltä. Ja sitten, että onko hänen niin kuin, kykyrakenne esimerkiksi sellainen, että hän enemmän toimii parhaiten tutuilla osa-alueilla tai sellaisia, että niin kuin, jo aiemmin ja rakentaa niin kuin sen aiemmin hankitun päälle niin kuin luontevammin kuin se sitten tavallaan, niin kuin, tavallaan ilmentää semmoista luovaa, kekseliästä, vahvaa ongelmanratkaisukykyä. No sitten me päästään tähän tunnetyöntekijäsi, eli pitäisi tietää niitä, että mitä se vahvuuksia siellä tiimissä jo on, millaiset ne tiimin toimintatavat on. Että tämä menee sitten kanssa siihen tähän niin kuin, yrityskulttuuripuoleen, mitä on tosi hankala niin kuin lähteä muuttamaan. Eli niin kuin olisi tosi tärkeää just, että ne henkilön kompetenssit ja se osaaminen ja sitten se toimintatapa sopii siihen tiimiin, mikä siellä on vastassa niin sanotusti. Ja sitten tämä inhimillisen potentiaalin hyödyntäminen, että niin kuin, esimerkiksi on tosi paljon, aivan valtava määrä kansainvälistä tutkimusta siitä, että ekstrovertit tai ihmiset, jotka ilmentää ekstroversiota voimakkaasti, koska me ei olla vain introvertteja tai ekstrovertteja. Se on tilannesidonnaista ja kaussinkäyrällä mennään niin kuin kaikissa muissakin piirteissä, niin saa todennäköisemmin saa niitä työpaikkoja, pärjää paremmin haastattelussa. Ekstroversio yhdistetään älykkyyteen,
moniin tämmöisiin niin kuin hyviin piirteisiin tai hyvänä pidettyihin piirteisiin. Niin tämä on myös yksi semmoinen niin kuin elementti tai asia, joka niin kuin minun mielestä on jo itsessään niin kuin perustelee tosi hyvin sitä, että miksi kannattaisi käyttää menetelmiä, esimerkiksi just työpersonaalistestiä ja kognitiivista kykytestiä selvittää, että onko ne ei niin supliikit ja sosiaaliset ja päällekkäyvät lainausmerkeissä ihmiset, että millaiset ne heidän vahvuudet on. Että siellä voi olla todella niin kuin, voimakasta tehtäväkohtaista soveltuvuutta, niin kuin vaikka jonkun tunnollisuuden tai huolellisuuden. Nämähän on sellaisia asioita, että niin kuin, et näe todellakaan päälle päin, eikä niistä kerrota rehellisesti todennäköisesti haastattelussa. Siitäkin on tutkimusta, että kandidaatit sekä valehtelee, että sitten niin kuin, vähän niin kuin pehmentää niitä omia kompastuskiviä työhaastattelussa, koska he ovat motivoituneita saamaan sen työpaikan ja mahdollisuuden, mikä on täysin inhimillistä. Niin tavallaan tämä on myös se argumentti, minkä takia siellä kannattaisi käyttää aina. Voi niitä, niin kuin esimerkiksi motivaatiotestiäkin voi toki käyttää, mutta kannattaisi käyttää työpersonalistestiä ja kognitiivista kykytestiä rekrytoinnissa, koska näillä itse asiassa on vahva ennustearvo kansainvälisissä tutkimuksissa suhteessa siihen tehtäväkohtaiseen soveltuvuuteen. Ja nyt se, mitä me ollaan puhuttu näistä, että mitä näihin motivaatioon työn arjessa liittyviin teorioihin, tai että niiden valossa se on hyvin perusteltua, että meillä olisi intressi selvittää henkilöiden vahvuuksia suhteessa siihen tehtävään, koska heidän pitäisi päätyä tekemään sellaisia asioita, mikä heitä innostaa. Jälleen pakko kommentoida tästä niin kuin omasta perspektiivistä, kun rekrytointeja tehdään asiakkaalle, ja tietysti me tarvitaan paljon tietoa siitä, että mitä asiakas etsii ja miten he itse näkevät oman kulttuuriinsa ja heidän sanottamana, ja sitten tietysti siihen liittyy valtavasti kysymyksiä, mitä meidän pitää selvittää. Ja tuolla on, niin kuin aikaisemmin kerroitkin, että ylipäänsä rekrytoijan, se ei tarkoita, että se on välttämättä ulkoinen kumppani, vaan rekrytoijan samalla, kun itse rekrytoin meille, niin munkin tarvii selvittää paljon asioita, ja mä oon kiinnostunut tietyistä asioista, koska mä tunnistan, mikä on mun oma johtamistapa, ja sitten toisaalta mä tunnen nykyisen tiimin, ja mä myös tunnistan, mitä kyvykkyyksiä mä mahdollisesti tarvitsen sinne, jotta me voidaan vähän muokata sitä dynamiikkaa. Ja sitten tullaankin tähän niin kuin tärkeimpään kysymykseen, että kuinka paljon näitä asioita on mietitty ennen kuin rekrytointi aloitetaan, niin mun kokemuksen mukaan toki osa miettii ja on niin kuin hurjan hyviä ajatuksia tästä jo ja ihan niin kuin valistunutta tietoa. Ja ollaan jo niin kuin, rekrytoidaan jo itsekin korkealla tasolla. Mutta havainto, minkä mä oon tehnyt, että useimmiten se on vähän niin, että odotetaan sitä, että työnhakijat ovat itse tunnistaneet itsessään asioita, ja juuri ehkä niin kuin näistä niin kuin omista ominaisuuksistaan, omista vahvuuksistaan, omista kehityskohteistaan. Mutta sitten samalla se, että mihin sitä peilataan, niin ei yritys ole välttämättä itse pohtinut sitä, näitä samoja asioita niin spesifisti, että miten itse pystymme vastaamaan. Eli tämä vastinpari jo itsessään on vähän paradoksaalinen, että samalla kun odotetaan, että henkilö itsensä vakuuttaa sinne niin sanotusti siihen yritykseen ja siihen tiimiin ja sille esihenkilölle, niin kuinka yritys itse vakuuttaa itseensä, jos näitä asioita ei olla oikeasti riittävästi tutkittu. Ja ei ehkä edes tiedetä, että mennään vähän sillä mututuntumalla, joka silloin niin kuin paikkaansa myös, fiiliksellä on paikkaansa, ja intuitiiviset päätökset varmasti on niin kuin joillekin ihan yhtä oikeita. Mutta tämä on semmoinen havainto, minkä mä oon tehnyt, ja mun mielestä se on tosi tärkeää, jos tunnistaa siellä nyt, että ei vitsi, että on muuten totta, että me ei ehkä olla ihan välttämättä niin kuin syvennetty näihin teemoihin taas meidän puolelta, kun me ollaan lähdetty rekrytoimaan tai ylipäänsä, niin on tosi tärkeää lähteä siitä omasta päädystä, ja niinhän sitä usein sanotaan, että oma pääty kuntoon, niin tässä kyllä haluan sitä korostaa todellakin. Joo, ja sitten toi, niin, joo, tuli mieleen tuossa, kun toi on toi herättelevä kysymys tuossa, että tilanteet, joissa niin kuin työntekijän motivaatio on kadonnut nopeasti, niin varmasti monet tunnistaa tämmöisiä joko työntekijästä tai ehkä itsestäänkin jopa. Että mullekin tulee mieleen yksi semmoinen keissi, jossa henkilö, tämä oli tämmöinen
piilotyöpaikka, eli tavallaan alettiin juttelemaan ja sitten siinä niin kuin päätettiin sitten, niin kuin, että solmitaan työsuhde ja siinä oli niin kuin ideana tavallaan se henkilö, joka otti sen työpaikan vastaan, niin hän ajatteli, että siinä niin kuin ollaan nyt tekemisissä niin kuin tämmöisessä designin parissa ja siellä ollaan niin kuin, äm, tavallaan niin kuin suomalaisten suunnittelijoiden kanssa työskennellä ja näin. Ja sitten sitä niin kuin puustattiin, että joo, kyllä joo, on tässä työssä siis tämmöistäkin. Sitten molemmat, siinä oli tavallaan tapahtui semmoinen molemminpuolinen ihastuminen, vähän niin kuin jossain treffeillä, että niin kuin ehkä semmoinen klassinen niin kuin se ehkä kauhuskenaario siitä, että tavallaan kaksi samantyyppistä henkilöä niin kuin innostuu toistensa jutuista ja sitten hei, voisi tehdä tällaista ja näin, ja sitten tullaan töihin, ja sitten lopputulos on se, että se päätyö onkin sitten sitä, että myydään käytännössä vaikka muovikansioita yrityksille tai jotain kirjoitusalustoja, mikä on sitten niin kuin ihan jotain muuta kuin mikä oli se ajatus. Että siinä niin kuin tavallaan työtehtävä, niin kuin ajatus oli se, että ollaan niin kuin tavallaan vähän niin kuin semmoisena tai että ollaan niin kuin tekemisissä tietyn tyyppisissä niin kuin tehtävissä, mutta sitten todellisuus on jotain ihan muuta. Niin tämmöinen, niin kuin, että siinä ilmennettiin tosi voimakasta motivaatiota tavallaan tehdä sitä työtä, mutta hakija ei ymmärtänyt tietenkään, että mitä se todellisuus on, jolloin sitten tuli tämmöinen niin sanottu tämmöinen, miksi sitä voisi sanoa, että klassinen tämmöinen motivaatio lopahtaa aika äkkiä ja sitten koeaika purku siellä häämötti edessä. Että ei tavallaan kumpikaan hyödy tämmöisestä, koskaan ei se työntekijä eikä työnantaja. Ja mietin, että jos herää siellä ajatuksia linjoilla, niin kirjoittakaa ihmeessä chattiin. Ne voi olla täysin anonyymejä tai keksittyjäkin, että on tosi hyvää keskustelua ja varmasti me ollaan kaikki oltu näissä tilanteissa, että me ollaan tehty niin sanottuja virhearviointeja ja se on tapahtunut varmasti joko niin, että me ollaan itse todettu, että noita ei ollutkaan mua varten tai sitten taas on niin kuin työnantajana todennut, että tämä ei ehkä ollutkaan nyt sitten se matchi ja mä ainakin huomaan, että kun mä oon mennyt sitten ehkä jälkikäteen sinne juurisyyhyn, niin mä löydän Mm. sieltä itse asiassa jopa tämän niin kuin ykköskohdan. Ja Mm. sitten toisaalta mä löydän sieltä ehkä tämän niin kuin hybridin tästä ykkös-kakkosesta, että Mm. ymmärtää myös niin kuin organisaation tavoitteet ja esimerkiksi, mistä mä tykkään aina puhua, niin kuin ansaintalogiikka ja näin, että onko henkilön niin kuin käyttäytymisen taipumukset esim. Siinä, että ei vaan, että A, se pystyy suoriutumaan tai hän pystyy suoriutumaan työtehtävästä, mutta B, myös niin kuin kontribuoimaan siihen bisnekseen, että jotenkin ajattelen, että sen niin kuin työn tavoitteet pitää olla myös tosi selkeät ja kirkkaat, jotta pystytään myös kommunikoimaan ne siinä rekrytointivaiheessa. Ja sitten me ollaan taas tietysti vähän niin kuin isompien asioiden äärellä, että näistä perusasioista ja tosi tärkeistä sellaisista on hyvä lähteä liikkeelle. Ja jopa voi ajatella, että nämä on, eikö vaan Annika, että nämä on sellaiset, mitä voi ajatella, että näiden pohjalle on hyvä rakentaa, ja sitten kaikkea, mitä rakennetaan, niin tähän on niin kuin varaa tuodakin vähän lisää, kun nämä asiat on niin sanotusti hallussa. Joo, ja sitten toi on niinku hyvä, kun nostit tuon, koska toi on ehkä semmoisia ykkösjuttuja, mikä on tosi tärkeä, on se, että mitä henkilön pitää saada aikaiseksi. Niin siitä pystytään aika helposti käymään se keskustelu, että no mitä siellä työn arjessa pitäisi tapahtua ja millä tavalla. Ja sitten me päästään suoraan käytännössä siihen persoonallisuuteen ja sitten siihen oppimis- tai niin kuin nopean oppimisen tasoon tai siihen, että niin kuin millaiset aidosti ne vaatimukset siellä on. Ja nyt niin kuin tässä aikaisemmasta tuli niin kuin just vielä se herättely, että silloin kun työsuhteet päättyy, niin aika monesti siis se on joko siinä, että se johtamistyyli on itselle epäsopiva, tiimi tai niin kuin joku muu siellä työyhteisössä tai on se, että ei tunnu sopivalta, mutta monesti se liittyy monesti siihen itse tekemiseen. Tai sitten henkilö kokee, että ei nyt saa mahdollisuutta hyödyntää osaamistaan X. Eli kyllä nämä on monesti siis, jos me mietitään, miksi motivaatio loppuu, niin tässähän se lista on. Saa laittaa chattiin, joka siis toimii nyt, niin jos tulee jotain muita mieleen niin kuin,
ei nyt ehkä tietenkin voi olla jotain siis semmoisia häiriötilanteita, niin kuin vaikka työpaikkakiusaamistakin, mutta että jos mietitään, että luontaisia tavallaan tämmöisiä työn arkeen olennaisesti liittyviä asioita, niin tässä ne yleensä on ne syyt, minkä takia se motivaatio lopahtaa. Ja näihin kaikkiin asioihin me pystytään kyllä vaikuttaa siinä rekrytoinnissa, että jos me tunnistetaan näiden elementtien, että millainen se johtamistyyli tai tapa siellä organisaatiossa on, millaisia tekijöitä siellä on, millaisia osaamisia, millaisia kompetensseja, mitä sinne niin kuin tarvittaisiin. Ja sitten me pystytään näkemään se inhimillinen potentiaali pikkusen syvemmin, ja siis se käytännössä rekrytointitilanteessa se tapahtuu käyttämällä työpersonalistestiä ja kognitiivista kykytestiä. Niin sitten me saadaan jo todella laaja otanta siitä tai paljon tietoa siitä henkilön niin kuin, osaamisesta, joka auttaa meitä mätsäämään hänet siihen tehtävään. Mä katson kelloa, me saatiin Annika hyvä kysymys. Otetaanko tässä Joo, vaiheessa kyssäri? otetaan. Kiitos. Kysymys kuuluu, miten koette, että nykyään heijastuu motivaatioon todella kurja työllisyystilanne, jossa työnhaku on monelle todella hankalaa. Motivaatiota työllistyä ja päästä taas työhön kiinni on todella kova, niin miten kaivaa sieltä alta todellista motivaatiota huomioimatta näitä asioita? Aivan superhyvä. No siis mulla on siis semmoinen niin kuin rajukin ehdotus, että kun ne henkilöt, jotka on niin kuin ihan hitsin paljon työhakijoita, ne käyttää ihan hirveän paljon aikaa, kun ne yrittää itse ja tekoälyn avulla tehdä sellaiset hakemukset, jotka olisi sitten sellaisia, että ne on niin täydellisiä, että he pääsevät siihen jatkoon ja sinne haastatteluun, ja sitten niitä tulee 200, niin esimerkiksi just tällaisia online-testejä, työpersonalistestiä ja kykytestiä, niin meidänkin Masterin pienin testipaketti, tai siis nopein testipaketti on alle tunnin mittainen tehdä. Siis ehkä voi olla joku niin kuin 40 minsaakin, niin pystyy tekemään sekä kykytestin että työpersonalistestin, että se voi laittaa silleen, että eka toinen, sitten toinen. Niin me pystyttäisiin periaatteessa, niin kuin, kun me vaan tiedetään se, että mitä me haetaan, me pystyttäisiin tosi helposti tekemään esivalintaa niistä henkilöistä. Ja he saisivat siitä vielä niin kuin käytännössä jotain käteen, eli he saisivat sellaisen raportin, joka näyttäisi heidän vahvuudet, jota he pystyisivät niin kuin sit jatkossa hyödyntämään ja sanoittamaan ja tunnistamaan itselleen paremmin sopivia tehtäviäkin mahdollisesti. Kyllä mulla niin kuin itse monesti mietin sitä, että kun me niin paljon rakastetaan sitä teknologiaa käytetään, niin online-testitkin ja henkilöarviointikin on päätynyt myös siihen pisteeseen, että me voitaisiin nykyisin käyttää niitä testejä aikaisemmassa vaiheessa, jolloin me olisi helpompi tunnistaa sitä, ei motivaatiota, vaan sitä tehtäväkohtaista soveltuvuutta. Ja sitten jos se seuraava vaihe on se testin tekeminen, niin aika todennäköistä, että ne henkilöt, jotka ei halua sitä tehtävää, niin ei välttämättä sitä tee. Ja sitten me valitaan sieltä sitten niistä, jotka on sen tehnyt. Tämmöinen ajatus mulla tuli tähän. Koska tämä tilanne on tällä hetkellä aika hurja, että ennen tuli 20 hakemusta, nyt tulee 200. Ja osa niistä on niitä, jotka hakee joka tai niin sanotusti pakotettuna. Ja osa sitten haluaa oikeasti saada sen työpaikan. Ja kaikki tekee, niin kuin, käyttää kaikki apuvälineet, mitä vaan voi, että se hakemus olisi riittävän hyvä ja se CV, että se menisi läpi. Mikä on täysin ymmärrettävää. Kyllä, tosi inhimillistä. Mä katson kelloa, me ollaan käytetty meidän luvattu aika, mutta meillä on vielä muutama tärkeä pointti. Aivan, joo. No niin, tässä itse asiassa olikin se kuvattu, se mun esimerkki, minkä mä kerron Kyllä. aikaisemmin. Eli alkuinnostus, tilattiin jotain, minkä todellisuus oli vähän eri. Todellisuus paljastaa, arki ei vastaa sitä, pettymys, odotusten ja todellisuuden ristiriita, merkittävä motivaation alentuminen näkyy yksilöillä vähän eri tavoin, ja sitten sitoutumisen heikkeneminen, ja sitten se tosiaan se mun esimerkin tapauksessa se koeaikapurku. Eli tämä oli tosiaan sitten, että miten siinä niin kuin tosiaan voi käydä. Miksi on tosi tärkeää, että ne henkilön ymmärrys siitä, mitä se tehtävä tulee pitämään sisällään niin kuin siellä työn arjessa jo rekrytointivaiheessa, että se on oikeasti tosi tärkeää. Hyvä. No sitten käytännön vinkit, kun luvattiin, että annetaan vähän käytännön vinkkejä myöskin, niin no ensinnäkin tuolla nyt me vähän toistetaan itteemme, mutta se on ehkä hyvä asia, koska sitten me vahvistetaan myös sitä muistijälkeä, hyvä. kuinka tärkeää se esihenkilötyön niin kuin
ymmärtää nimenomaan johtamistyyli, mutta samalla esihenkilö itse myös tunnistaa itsensä ja taas täällä tietysti tuntee organisaatio ja tiimin, eli sinne vaikutuspiiri on aina laaja, kun esihenkilötyöstä puhutaan. Käytä oikeita kysymyksiä. Tämähän on ihan super tärkeää. Mitä on, sano joku yksi sun mielestä niin kuin paras kysymys, joka me voitaisiin antaa tähän meidän kuuntelijoille, joka niiden kannattaa esittää rekrytoinnissa? No oikeastaan, no mulla tulee nyt mieleen niin kuin, mä tosiaan paljon haastattelen, just teen henkilöarviointia, niin mulla niin kuin, tavallaan, että kun sieltä tunnistetaan joku vahvuus, niin sitten mä vahvistan tavallaan sitä mun käsitystä siitä henkilöstä kysymällä jonkin vähän niin kuin tavallaan vastakysymykset. Jos se henkilö on tosi voimakas vaikuttaja, eli paljon puhuu ja vähemmän ehkä kuuntelee, niin sitten mä kysyn häneltä semmoisen kysymyksen, että millaisessa tilanteessa jättäydyt mieluummin taustalle, jolloin sitten se validoi tosi paljon sitä mun tavallaan, kuinka voimakas se henkilön, niin kuin, että pystyykö keksimään esimerkkejä, jolloin sitten mä pystyn niin kuin, tavallaan saamaan hänestä mahdollisimman oikea kuva, että jos hän vaikka tulossa esihenkilöksi, niin sitten, että niin kuin, millaiset asiat on hänelle vähemmän kiinnostavia ajaa ja millaiset sitten taas ei, että mulla ei ole ehkä sellaisia niin kuin, yleishyviä kysymyksiä, että mä aina ajattelen siitä tavallaan siitä henkilön kykyrakenteesta käsiin niin kuin, että saan mahdollisimman oikean kuvan siitä henkilön toimintatavasta. Just joo. Näin. Ja sitten tähän vastinparina, että olla itsekin rehellinen itse, että mitä me täällä odotamme, minkälaiseen rooliin olet tulossa, mitä meiltä tapahtuu, se niin kuin arjen kuvaaminen ja sanottaminen. Ja sehän ei ole hirveän helppoa, mutta sitäkin niin kuin voi harjoitella ja sitä kannattaa harjoitella, koska sitten taas ne niin kuin pettymykset puoli ja toisin on tietysti aina ne on niin kuin maksaa rahaa ihan rehellisesti, että ne ei ole vaan, että no joku pettymys tuotetaan, vaan siinä maksaa rahaa organisaatiolle, mutta samalla aina mitä itse asiassa kauhean montaa kertaa ei myöskään välttämättä mietitä, että millainen vaikutus sillä on muuhun tiimiin. Eli silläkin on iso merkitys, jos joku tulee taloon ja sitten siellä niin kuin tapahtuukin nämä edellisellä slaidilla tapahtuneet asiat, että sitten se motivaatio laskee ja tavallaan joudutaan lähteä niin kuin uudelleen rekrytointiin ja taas vähän niin kuin alusta. Eli se rehellisyys on super tärkeä ja sitten vähän kysymys, että miksi ei olisi rehellinen, kun kuitenkin me tiedetään, että aina totuus tulee ilmi ja asiat paljastuu, niin miksi sitä ei tavallaan heti ottaisi sitä rehellistä toimintatapaa. Ja sitten mä uskon, että kaikki haluaisi toimia rehellisesti, mutta pointti on, että ei välttämättä tunnisteta, eli ei olla riittävän hyvin tehty sitä tärkeää pohjatyötä ennen rekrytointia. Mutta se rehellisyys on tosi tärkeä arvo ja siitä kannattaa pitää kiinni. No kommentoit Kannika vielä loppuun noihin kahteen muuhun ja sitten me ruvetaan räppäämään tätä. Joo, no tässä tosiaan, kuten alussa sanottiin, niin mä en tule sanomaan teille, että mitä teidän pitää, ja oliko se lämpiössä, saattoi olla lämpiössä, mutta en tule sanomaan, että mitä teidän tulee käyttää, mitä menetelmiä, mutta kansainvälinen tutkimus laajasti suosittaa käyttämään ensinnäkin monimenetelmäisyyttä, mikä tarkoittaa, että siellä on useampia työkaluja. Mutta siitä ei päästä yli eikä ympäri, että työpersoonallisuustesti ja kognitiivinen kykytesti on tällaisista arviointitesteistä, niin ne auttaa parhaiten tunnistamaan tehtäväkohtaista soveltuvuutta. Ja mä toivon, että me tässä webinaarissa pystytty vähän argumentoimaan, että mihin tämä niinku perustuu. Mutta niitä kannattaisi pitää siellä rekrytointiprosessissa mukana, jos ja kun halutaan selvittää sen henkilön vahvuudet ja sitten mahdollisesti niitä kompastuskiviäkin, koska siellä niitä aina löytyy. Sitten tämä motivaatio, mä tykkäisin kääntää sitä katsetta vähän enemmän siihen motivaation johtamiseen siellä työn arjessa, ja nämä edellä mainitut työkalut tukee sitä. Koska sitten se, mitä se henkilö omasta ilmentää motivaatiota, niin sitä on todella hankala käytännössä siis selvittää siellä haastattelussa. Ja sitten se, että onko se niin relevanttia siellä työssä viihtymisen kannalta, niin se on se kysymys, minkä mä niin kuin itse monesti kysyn. Kun sitten taas, että kun me tiedetään tavallaan, että sitten se vahvuuksien tunnistaminen ja niiden sovittaminen siihen tehtävään on tosi relevanttia. Niin tämä oikeastaan on niin kuin se, miksi, tai mitä minä toivoisin, että enemmän vielä käytettäisiin vielä aikaisemmassakin vaiheessa just niitä kykytestiä ja persoonallisuustestiä, koska niistä saa oikeasti hyvää tietoa
sen päätöksen tueksi. Yes. No sitten meillä oli täällä tosiaan vielä mahdollisuus esittää kysymyksiä. Ja ne, kellä on vielä aikaa, jotka eivät ole vielä livenneet linjoilta, niin jos haluaa kirjoittaa tuonne chattiin, niin olisi tosi kiva kuulla, että mikä oli teidän mielestä se teille ehkä oivaltavin juttu tässä niin kuin webinaarissa. Ja sitten saa esittää myös kysymyksiä. Olemme täällä linjoilla hetken aikaa. Täällä ja olemme myös linjoilla myöhemminkin, emme häviä mihinkään, eli voi tosi mielellään sparraille näistä myös 101, ja ehkä nämä on joskus sellaisia teemoja, mitkä vaatii vähän mutustelua ja pureskelua, että tulee niitä oivalluksia, mutta saa laittaa LinkedInissä mielellään verkostoitumispyyntöön, jos ei vielä olla verkostoiduttu, eli rohkeasti vaan sinne linkkari kutsua, ja erittäin mielelläni jatkan tästä keskustelua nimenomaan niin kuin rekrytointikontekstissa. Siihen pystyn antamaan kaikkein parasta omaa osaamistani, ja erityisesti jos siellä juristeja rekrytoit tai asiantuntijoita rekrytoit ja nämä asiat on nyt tapetilla ja siinä mielellä niin kuin tärkeitä itsellä siellä pohdittavia asioita, niin täällä ollaan. Ja sitten mä lisäisin vielä samat sanat, verkostoidun tosi mielelläni, ja sitten vielä semmoinen, että jos jäi mietityttään tuo johtamisprofiili tai että miten siitä omasta johtamistyylistä voisi päästä ylipäätänsä kärrylle, niin meidän työpersonalistesti Optossa on myös semmoinen ominaisuus, eli me pystytään selvittämään henkilön johtamistyyliä myös sen saman työkalun avulla, eli siihenkin saa tarvittaessa apuja ihan näistä niin sanotusti rekrytoinnin perustyökaluista. Ja tähän loppuun kaikille sanon osallistujille kiitos ja Katariinalle ja Annikalle kiitokset. Kun mä suljen tämän webinaarin, niin selaimeen tulee palautekysely, joka tietysti toivottaisi, että mahdollisimman moni kävisi siihen vastaamassa. Kiitoksia paljon ja mukavaa loppuviikkoa, ja toivottavasti nähdään ja kuullaan myöhemmin uudestaan. Kiitos. Kiitos. Kiitos Riitta.